henkilöstövaihdosten yhteydessä tuli väliaikainen tarve saada HR-manageri auttamaan meitä HR-asioissa ja se oli looginen paikka kääntyä Greenstepin puoleen. Mä oon Kusti Mörtenhummer, Parmacon HR-asioista, lakiasioista ja sisäisistä kehityshankkeista vastaava johtaja. Parmaco on korkealaatuisia modulaarisia rakennuksia valmistava ja vuokraava toimija, joka on suomalainen yritys. Lähtötilanne oli se, että meillä oli tosiaan henkilöstömuutos, jolla me tarvittiin nopealla aikataululla resurssi, joka pystyy tukemaan meitä meidän erilaisissa HR-asioissa Suomessa. Semmoinen Greenstepiltä löytyi. Olen Tiina Helminen ja toimin Greenstepillä HR-konsulttina. Arki Parmacon HR-konsulttina sujuu pitkälti etänä, että Parmacolla on toimistoja ympäri Suomen, että heidän toiveidensa mukaan työskentelemme myös Tampereella tai Leppävirralla tai missä tahansa päin Suomea heidän tarpeensa on. Pitkälti hoidan operatiivisia ja tällaisia lakisääteisiä sisältöjä, osallistun kehitystyöhön ja tuon näkemyksiäni niissä esille sen verran, mitä asiakkaat sitä toivovat. Kun voimme olla avuksi varmistamassa näitä päivittäisten toimintojen toteuttamista, niin sitten johdolle jää aikaa heidän omien liiketoimintojen eteenpäin viemiseen ja sen kehittämiseen. Siinä jäi aikaa myös erilaisille kehityshankkeille, jossa Tiina pystyy auttamaan meitä. Tiina oli mukana tässä yhteistyön aikana muun muassa meidän uuden HR-järjestelmän lanseeraamisessa ja implementoinnissa ja siinä jotenkin saatiin suuri apu. Mielelläni voin suositella Greensteppia myös muille yrityksille. Tämä on hyvin sujuvaa yhteistyötä. Voisin hyvin nähdä, että tehdään yhteistyötä jatkossakin. Huomasin, että siellä on rautaisia ammattilaisia, jotka pystyvät hyvin nopeillakin aikatauluilla hyppäämään hyvin vaativiinkin tehtäviin. Että se on ollut hyvin positiivinen kokemus kaiken kaikkiaan.